Neitsyt perunafestivaalit oli tuolla koulun pihalla, kuulkaa taas, ja siellähän oli tupa täynnä 2 päivää. Kioskeja oli useammalta toimijalta, Food Funilta ja Haapasaaren Matiakselta. Ihan kaikkea ei ehtinyt valitettavasti maistaa, ja aloitettiin tuolta Food Funin kioskilta. Neitsyt perunaa ja kraavattua lohta muistaakseni. Valtavan nätiksi oli laitettu, kuulkaa. Ja sitten oli tällainen kakkioit Peppä peruna-annos. Siinä oli jotenkin neroutta mukana. Kraavikala ja peruna nyt on perushyvää asiaa, mutta tää juustoinen soosia, parmesaania ja vähän sieniä, ja niitä sieniä taisi olla paistettuna ja pikkelöitynä molempina. Aliens, man. Toi oli siis kraavikala-annoksesta tommonen fenkolikoriste. Turun keittiömestareilla oli lohikeittoa, ja voi vitja miten hyvää lohikeittoa. Itse savustettua kalaa, ihan pirun hyvä kalaliemi, ja sitten totta kai niitä perunoita. Niin uutta porkkanaakin oli, ja sekin oli tommonen sopivan rapsakaksi jätetty. Haapsaaren Matias oli hullutellut kaikkea eniten. Tossa oli pähkinäperunoita ja kalapuikkoa, ja sit Matiaksella oli oikeasti tommonen jälkiruokakin. Kyllä juu, se pölytti siihen jotain kultaa päällä. Tässä oli parmesaaniperunaa, kananagettia ja quinoa kaviaaria. Jälkkärissä oli pohjalla neitsyt perunaa, sit siinä oli rapeata perunasuikeroa päällä. Olisiko ollut valkosuklaata ja pistaasia ja sit kaiken näköistä rapeata hötettä. Se oli oikeesti yllättävän hyvä. Ja sitten oli tosiaan toi kalapuikko, missä oli muistaakseni hernepyrettä. Kyllä tässä vähän menee oikeesti aivot solmuun, kun ihminen syö jälkiruoksi perunaa. Mutta ilmeisesti Matiaksella oli ollut viime vuonnakin joku tällainen vastaava. Dubai-peruna, eli varmaan pistaasia ja suklaata. Ja siis ei kyllä harmittanut hetkeäkään, että otin se. Vive-annoksessa oli neitsyt perunaa ja parsaa, ja kaviarttia ja muistaakseni kermaviljurttikastiketta. Oikein kiva kesäinen annos sekin. Neitsyt perunafestivaalit ensi vuonna kannattaa mennä.